Oikein hyvää iltaa, hyvät ystävät. Lämpimästi tervetuloa tähän kansalaistorille, jonka tällä kertaa ovat järjestäneet vihreät, kokoomus, vasemmisto ja perussuomalaiset. Teemana meillä on laajakaista asiat, lasikuituasiat ja niin edelleen. Mutta ennen kuin mennään tähän teemaan tarkemmin sisälle, niin pieni katsaus tiedon maailmaan, sen historiaan. Sattumoisin on nimittäin sillä tavalla, että täällä pöntössä seisova ja mikrofonin kädessä seisova nuori mies on samanikäinen kuin maailman ensimmäinen tietokone. ENIAC-tietokone on samana vuonna syntynyt kuin allekirjoittanut. Eikä sitä ole todella kovin kauan. Mutta tänä aikana on tapahtunut aivan huimasti. Ja jatkuvasti tapahtuu vielä huimempaa. Miten pysymme tässä kelkassa mukana? Muistan, kun Turun yliopistossa opiskelin, niin siellä tietoa ohjelmoidessa naputeltiin sellaisille korteille. Ja ne sitten vietiin illaksi tuonne operaattorille, että hän yön aikana ajoi tämän ohjelman. Ja sitten seuraavana päivänä siellä käytiin laatikko hakemassa ja katsottiin, että oliko ohjelma oikein, jos ei ole, niin piti taas uudelleen reittää nämä kortit. No, tänä päivänä alakoululaiset koodaavat täyttä päätä ja se tapahtuu todella nopeasti. Tieto on valtaa entistä enemmän. Muistan hyvin, kun minulla oli ensimmäinen kommunikaattori tuolla 90-luvulla viime vuosituhannen puolella. Ja oltiin tuolla kesämökillä ja oli tarve sitten soittaa ja yritti siellä tuvassa viritellä yhteyttä, niin eihän se onnistunut. Piti mennä pihakivelle seisomaan ja mahdollisimman korkealle, että sai sitten tämän yhteyden pelaamaan. No, tänä päivänä kännykät, älypuhelimet on meillä lähes kaikilla käytössä, ja ne toimivat vaihtelevalla menestyksellä. Ja tabletitkin alkaa olla muutakin kuin pillerirasiassa olevat tabletit. Eilen matkustin junalla tuolta Etelä-Suomesta Ouluun ja tietysti ajattelin, että nyt tämän matkan aikana on hyvä sitten tehdä erinäisiä työasioita, mutta ei se ihan helppoa ollut. Juna meni niin hurjaa vauhtia tuolla lännen radalla, että aina yhteydet ei pysynyt matkassa. Eli on vaikea varmasti kuvitella silloin 1950-luvulla, että mikä tulee olemaan tämä tiedon kehitys, kun ensimmäiset telkkarit tulivat Suomeen. Muistan hyvin, kun pikkupoikana mentiin kaupan, siis radioliikkeen ikkunasta seuraamaan jotakin ohjelmaa, kun ne muutaman hetken sieltä näyttivät tätä ohjelmaa ruudusta. Ja siitä tämäkin kehitys on mennyt hurjaa vauhtia eteenpäin. Ja mennään eteenpäin, tässä eteenpäin. Kaikki toiminnat hyvin pitkälle liittyvät tietoon. Miten se tieto on saatavilla. Puhutaan vaikka tästä sote-uudistuksesta, niin yksi sen keskeinen elementti on saada tietojärjestelmät toimimaan niin, että niitä voidaan sitten hyödyntää ihmisten hyvinvoinnin ylläpitämisessä. Se vaatii tehokkaita yhteyksiä ja tätä kautta muun muassa tullaan sitten tähän illan teemaan, että miten kaistat ovat laajia, miten ne vastaavat siihen tarpeeseen, mitä meillä tällä hetkellä on, mutta etenkin siihen tarpeeseen, mitä voidaan nähdä ja voidaan ajatella, että tulevat vuodet entistä nopeammin tätä yhteyden kapasiteettia, tiedon valtatien leveyttä tarvitaan entistä enemmän, mutta en tämän pitempään vie kallista aikaa tällä omalla höpötykselläni, vaan annan
asiantuntijallemme Puolustusvoimaliiton laajakas asiantuntija Timo Hänniselle tämän pikkotuomin ja samalla puheenvuoron. Tervetuloa lämpimästi. Kiitoksia, kiitoksia. Minä, jos kaikista tuntuu, että kuulette minua näinkin, niin minä tarvin käsiä puheessa hyvin paljon. Hyvin paljon. Minä olen Oulusta kotoisin, mutta hyvin vahvasti on Karjalassa sukujuuret, niin tarvin paljon käsiä puhuakseni. Niin jos kuulette, niin mennään näin. Hyvä. Kiitoksia kutsusta. Olen tosi otettu ja iloinen siitä, että sain tulla tännekin puhumaan valokuijusta. Ja minä olen ollut Maakuntaliitossa reilu 6 vuotta nyt töissä näillä töin. Eli minä olen tätä valokuituasiaa ympäri maakuntaa ollut kertomassa ja suorattaa yllyttämässä monessa paikassa ja monessa liemessä. Ja mun rooli on ollut totta kai se, että mä avustan ja tuen kuntia tämän asian ratkaisussa. Ja sitten myös välitän tätä informaatiota ihan kansalaisille. Eli koko pelikenttä on ollut niin kuin minun pelikenttäni. Meillä on tämä laajakaista kaikille nyttemmin nopea laajakaista ohjelma käynnissä. Tukiohjelma, ja sehän täyttää 10 vuotta periaatteessa se päätös tänä vuonna joulukuussa. Ja ensi vuonna sitten täyttää tämä tukilainsäädäntö 10 vuotta. Ja vielä on tekemättä vähäsen tästä asiasta. Mutta se laajakaista tukiasia ajateltiin aikanaan sillä lailla, että siinä rahoitus jaetaan 3 osaan. Valtio ja kunta vastaa omalta osaltaan julkisen rahoituksen, eli tukirahoituksen tiimoilta, kun ajateltiin, että sitä ei muutoin tule eikä muutoin saada aikaiseksi, jos ei siihen tarjota julkista tukea. Ihan niin kuin sähköverkotkin on aikanaan julkisella tuella rakennettu. Ja sitten 3. tulee sitten sieltä operaattorilta sitä rahoitusta, mutta me ollaan maantieteellisesti vähän hankala maa, niin nämä isot toimijat, operaattorit, jotka tätä asiaa tarkastelevat, ne tuli siihen tulokset, että se ei ole heidän business. He ei lähde sitä tekemään, vaikka sitä tukkea sitten tarjotaankin. Niin sitten ollaan tällä tiellä, missä minä nyt olen ja mitä on kulkenut. Eli sitten me jouduttiin lähteä hakemaan sitä ratkaisua, että mistä me löydetään se operaattori. Kuka näitä pystyy tekemään? Kun me jo silloin 6 vuotta sitten, tai itse asiassa paljon kauemmin sitten, on ymmärretty ja tajuttu, että tämä on aika välttämätön toimi meidän elämisen kehityksen ja yhteiskunnan kehityksen kannalta. Eli ne valokuituverkot ja verkot, ne yhteydet, niin on aivan välttämättömiä. Ja tänä päivänä me tiedetään siitä vielä enemmän, että kyllä, ne on välttämättömiä. Tänään puhun teille, näytän sen, että mitä tuolla muualla maakunnassa on tapahtunut, ja vähän kerron teille, että miten niitä on siellä tehty ja näin päin pois. Ja sitten käsitellään vähän niitä teknologia-asioita, kun meillä käydään sitä keskustelua edelleen koko ajan, että eikö se valokuitu sehän vanha-aikainen ja tarvitaanko sitä, kun langattomastihan ne tulee. Mutta kun ei se ihan ole sillä lailla, eli ei ole kysymys siitä, että se on joko tai, nämä ei toisiaan poissulje, nämä on toisiaan tukevia, eli se on ennemminkin niin kuin sekä että. Ja voisin sanoa ennemminkin niin päin, että ilmasta kiinteetä, sitä valokuitua, niin ei ole kyllä langatontakaan. Tämä on se lähtökohta, mistä lähdetään. Mutta ilmoitan nyt tässä vaiheessa jo, en ole mobiilin vastustaja. Käytän päivittäin mobiiliyhteyksiä itsekin, ne on niin kuin mulle aivan välttämättömiä. Mutta mä joudun pikkusen nyt niin kuin vastakkain asettelemaan niitä asioita ja tuomaan enemmän niin kuin valokuijun näkökulmasta näitä asioita esille. Saatte kysyä, saatte kommentoida ja saatte keskeyttää, eikö niin? Tältä näyttää. Minä olen antanut tälle vapaasti nimeksi, että tämä on meidän laajakaista hankekartta, eli valokuitukartta maakunnassa. Tämä oli tuollain harmaana silloin 2011 loppuvuonna, kun aloitin, niin tämä koko kartta. Ja sitten nyt ollaan päästy tähän pisteeseen, eli no tummemman vihreät alueet on sellaisia, missä on jo valokuituverkko investoitu, eli rakennettu, se on siellä valmiina ja käytössä. Vaaleimmat vihreät alueet on sellaisia, joissa on rakennustyö vielä kesken, rakentaminen vielä kesken, että sitä tulee vielä tapahtumaan. Ja sitten oranssit alueet on niitä, missä suunnitellaan jo oikeasti, siellä on
ihan jo urakointikilpailutusta ja tarvike- ja hankintakilpailutusta, lupienhakua ja niin edelleen, järjestellään näitä asioita kovastikin ja kiireesti. Ja sitten siniset alueet on niitä, jossa on tavallaan tai toisella tämmöinen esiselvittelyvaihe meneillään, eli siellä selvitetään sitä niin kansalaisten kiinnostusta, kun käydään myös sitten päättäjien ja kunnallisien kanssa keskustelua siitä, että mikä malli, millä tavalla se saataisiin sitten kulloisessakin paikalla, ratkaistua ja toteutettua se hanke. Siellä on osakeyhtiöitä ja siellä on osuuskuntia. Osuuskunnat, eli Utajärvi, Siikaverkko, Siikalatva, Pyhäntä-alue ja Hailuoto, niin ne on ihan niin kuin perinteisiä osuuskuntia, eli asukkaiden, kuntalaisten, kansalaisten omistavia osuuskuntia. Ja sitten on osakeyhtiöt, on kunta-omisteisia yhtiöitä. Kairankuitu, niin kuin varmaan moni teistä tietää, eli jopa kaikki, niin se on Taivalkosken ja Pudasjärven yhteisomistama yritys. Pyhänetti tuolla etelässä on Pyhäjärven, Kärsämäen, Haapajärven omistama yhtiö ja siihen on tulossa sitten ihan näillä näppäimillä niin tuon Reisjärvi mukaan. Ja melkein voisi sanoa näin, että tuolla on tämä Jokilaaksojen verkko-osuuskunta, se on mielenkiintoinen, kun se on ajateltu niin, että se on kuntaomisteinen osuuskunta. Eli kunnat on perustanut sen osuuskunnan, eli siellä on oikeastaan vaan taustalla se, että rahoitusta pystytään järjestelemään sitten niin kuin kunnallisten rahoitusmekanismien kautta. Mutta toimii osuuskuntana. Minä olen leikkisesti sanonut, että se on BPO 2.0, kun siellä aikana oli semmoinen operaattori kuin BPO tuolla alueella. Mutta kaikkia näitä hankkeita yhdistää oikeasti niin pari semmoista isoa asiaa. Niin on ensimmäinen tietenkin se, että kunta on loppuviimein se mahdollista ja ollut aina jokaisessa tapauksessa, että ne on saatu aikaiseksi. Eli kunta joko suoran omistajuuden tai sitten suoran rahoittamisen keinoin on mahdollistanut se asia. Eli se tukiasia on hoitunut jo totta kai, mutta myös muun rahoituksen järjestely, kun nämä on niin isoja mittavia hankkeita, että näitä ei pystytä rahoittamaan ihan näin. Siellä tarvitaan myös sitten niin kuin ihan suoraan sitä lainarahaa ja näin päin pois. Niin näiden osuuskuntien kohdalla niin on tehty semmoinen ratkaisu kunnissa, joka on minusta aika rohkea ja päättäväinen ratkaisu, niin se, että ne on lainanneet, ne on alkanut pankiksi, ne on lainannut osuuskunnalle sen osuuskunnan tarvittaman rahan. Ja ne on nyt tänä päivänä niin velkomussuhteessa osuuskuntien nähden ja homma toimii sillä lailla. Nyt nykyisen kuntalainsäädännön mukaan se ei ole mahdollista. Mutta se on silloin, ennen kuin tämä kuntalaki on muuttunut, niin tehty näin. Ja sitten tietenkin nämä kuntaomisteiset yhtiöt, niin niillä on rahoitus järjestetty sillä tavalla, niin se nyt sitten kuntakonsernein on parhaiten haluttu järjestää, kukin omalla tavallaan. Ja meillä tällä alueella täällä, tällä alueella täällä nyt on paljon semmoista tapahtumaa, että se enin rakentaminen ja uusien hankkeiden käynnistyminen niin on tämän kevään asioita, eli muun muassa nyt Raahe tuossa on pyytänyt julkisen tuen haun avausta, eli meillä maakuntaliitossa on tehtävä se aina kullekin alueelle se tuen saajan valinta, niin ne on pyytänyt nyt, että avatkaa se haku, niin heidän ajattelema toimija, operaattori, eli Raahe Energia tekisi sitten se hankeehdotuksen ja hakisi sitten sitä julkista tukea. Sama Pyhäjoella. Tulee avautunut tässä lähiviikkojen aikana liitossa sitten tämä haku. Mutta tältä näyttää tämä kehittyminen tuolla. Ihan hyvin, jos ajatellaan, että meillä on ollut harmaana tämä silloin 6 vuotta sitten. Sitten mennään siihen teknologiaan, niihin asioihin, mitkä meitä askarruttaa ja mietityttää. Ja monta kertaa tulee myös sitten se, että luullaan tietävämme asioista, niin kun kaupallinen toimija tuolla omia tuotteitaan myy, niin nehän jättää niin kuin muutaman asian kertomatta meille kuluttajille, myös mulle. Niin minä sitten ajatellut, että mä olen sen verran reilu teitä kohta, että mä kerron niitä asioita, mitkä ne jättää teille kertomatta. Mutta muistakaa, en moiti heitä eikä mitään, tämä maailma on vaan tämä. Ja se ei ole epärehellistä toimintaa, kun se on ihan näin se maailma menneet. Mutta saatavuudesta, tämä on viestintäviraston
tekemiä aineistoja, eli ei sulkaan ole minun keksintöjä ja näin päin pois. Niin, tämä kartta kertoo sen, että valokuitu laajakaista saatavuus per kunta. Niin me katsotaan tuolla Kuusamo, niin 0-5% Kuusamon asukkaista on sillä lailla, että teillä on mahdollisuus saada se valokuituyhteys kotiinne. Ei se kyllä hirviä isolta tarjonnalta vaikuta, kun katsotaan vaikka toi naapuri 80-100%. Tämä kartta kertoo sitten sen jutun, mistä minäkin niin kuin, itse asiassa kuluttajana on tosi niin kuin pissed off näille operaattoreille. Nehän myy meille 150 megaa ja joku operaattori on lähtenyt myymään jo 300 megaista mobiililiittymä yhteen, eikö niin, tuotetta. 100 meganen mobiililaajakaista peittoalue saatavuus kaikki operaattorit. Nämä siniset tahallat, ne ei ole vikatahallia, vaan näillä alueilla se on teoriassa ylipäätään mahdollista saa. Eikö niin? Eli ei teillä ole oikeasti edes mahdollista saada sitä tuotetta käyttöön, mitä te ostatte mobiilina täällä Kuusamossa. Ollaan kuluttajana ehkä vähän liian kiinni. Okei. Se me tiedetään ja varmasti ollaan luettu ja nähty ja kuultu puhuttavaa, eli se nettiliikenne, se kasvaa koko ajan. Jotkut sanoo, että se tuplaantuu vuosittain, mutta se on päivänselvä homma, että se kasvaa ja näin päin pois. Niin se on täysin selvää, että me tarvitaan sitten tulevaisuudessa myös meille käyttöömme semmoiset yhteydet itsellemme niin kuin ihan kuluttajatasolla, henkilötasolla, että me pystytään skaalautumaan sen mukaan, että kun se datan määrä nousee. Ja ihan oikeasti se nousee, vaikka joku sillä ajatteli, kun minähän käytän sitä nettiä samalla tavalla kuin aina ennenkin. Niin mulla isäukko sanoo aina sillä, että kun se tankkasi autoa, että ei hänellä ole polttoaine kallistunut ollenkaan, että aina hän on 20 tankannut. Mutta se, että mä kerron teille esimerkin, että miksi mä väitän, että tuolta, niin tekin käytätte dataa koko ajan, jos ei ihan päivittäin, mutta vuosittain enemmän, vaikka te ette käyttötottumuksia ne muuta. Ne on se, että suurin osa meistä lukee uutisia netistä, eri palveluista, näin. Niin, aikaisemminhan ne on ollut, ihan vaikka esimerkkinä maikkarisivut, niin oli kuvia ja tekstiä. Niin. Tänä päivänä ne on pitkälti video. Tai siellä jutun mukana on aina video. Ja sitten vielä, mikä ärsyttää suuresti, niin se video latautuu aina ensimmäisenä käyntiin, ennen kuin mä edes pääsen sitä tekstiä lukemaan. Mua ainakin suosittaa se. Onneksi se mobiilissa se estyy, mutta sitten kun ollaan tietokoneella lukemassa, niin se tulee. Nyt mä löysin tuosta mun käyttämästä nettiselaimesta semmoisen, piti käydä ihan sillä juurassa puukottaa, että mä sain estettyä, että se ei lataannut. Se lataantui se video vasta sitten, kun minä haluan. Eikö niin? Mutta, eli me käytetään dataa tälle, tää on yksi keino, että käytetään vaan enemmän. Ja sitten se vielä, että mitä sinne niin uutispalveluja ja muihin niitä videoita tulee, niin koko ajan niiden kuvanlaatu paranee. Se on yksi merkittävistä syistä, että miksi se datamäärä verkossa nousee, kun kaikki, jotka lähettää ääntä ja kuvaa ja työntää sinne, on erilaisia palveluita. Ne haluaa koko ajan laittaa paremmalla äänenlaadulla ja paremmalla kuvalla. Eli nyt muistetaan se, että nettiliikenne kasvaa. Ja sitten niitä asioita, että mitkä siellä kasvaa ja miksi. Tämäkin on ihan jääpuoren huippu, mitä mä tuonne olen kirjoittanut, mutta semmoinen hirveän iso asia, missä on taas näitä nykypäivän suosikkiaiheita, niin puhutaan niistä asioiden internetistä ja esineiden internetistä ja näin päin pois. Niin oikeasti se tulee olleen valtavan datan määrän tuotteen. Ja sehän ei ole meistä riippuvaista, kun meidän jääkaapit ja silitysrauvat ja kaikki tämmöiset tulee pyörittää netissä. Käyttävät dataa, heittävät sinne dataa ja ottavat sieltä dataa. Ja tuosta viihdeasiasta jo mainittiin, että viihde tulee olemaan. Se on se, joka on niinku yksi suurimpia datan tekijöitä on nimenomaan tuo viihde. Ja sitten se liittyy pelkästään sillä kuvanlaadulla. Eli nythän meillä on ottamassa, meillä 2020 Suomessa siirrytään teräväpiirtolähetyksiin, niin televisiopalveluissa. Uutinen, me otetaan vanha teknologia käyttöön.
muualla maailmassa puhutaan jo 4K:sta ja 8K:sta. Sillä, että ei sillä ole oikeasti merkitys on muuta kuin se, että se on oikeasti se on kuvalaadultaan huomattavan paljon terävämpää kuin se, että ihmisen silmähän näkee tietääkseni 12K:ta. Et sen tarkemmaksi, kun se menee, niin sillä ei enää mitään merkitystä. Mutta se tulee menemään, ihan varmasti. Ja oikeastaan se, mikä tietenkin on niin kuin älyttömän iso asia meidän elämässä ja me jutut, eli nämä palvelut. Niin kuin me tiedetään, että tämä nettiasia, niin sehän on sillain niin kuin pikkuhiljaa tullut semmoiseksi aika merkittäväksi rooliltaan tässä meidän elämässä. Muutamia vuosia sitten puhuttiin, että pitää käydä netissä katsoa se juttu ja näin päin pois. Nythän me ollaan onnellinen jatkuvasti. Eikö niin? Se on tehnyt, ja sitten tämä näiden palveluiden sinne meneminen. Ja tarkoitan myös, että ei se, että me ladataan sitten jotakin lomakkeita tai näin päin pois, vaan se, että me asioidaan siellä. Keskustellaan ihmisten kanssa ihan näin. Eli puhutaan niitä näköpuheluita. Niin kaikki palvelut tulee menemään siihen, mitä tänä päivänä tarjotaan julkiseltakin sektorilta, virastoista ja näin päin, niin kaikki tulee menemään. Enetetäänkö vähempi sitten tuonne. Niin tarvitaanhan me silloin meidän nettiyhteydeltä niin luotettavuutta ja sitä toimintavarmuutta ja näin päin pois. Ja käsi pystyy, kenellä ei ole mobiiliyhteys ikään mennyt poikki. Eli tästä tarvitaan sitä valokuvaa, me tarvitaan sitä yhteyttä, johon me pystytään luottamaan, että se on toimintavarma. Ja eikö niin? Voisi valokuitukin mennä poikki, mutta se oikeastaan tarkoittaa sitten sitä, että kannattaa ensin katsoa tällaisen naapurin kaivurilla liikkeelle. Eikö niin? Eli se monesti tarkoittaa sitä, että se on ihan fyysinen katkelma, mutta totta kai sielläkin verkkoon virheitä tulee ja yhteyksiä on joskus poikkea, niin ei se idiootti, kun se ihmisten sitäkin tekee. Mutta se, että kyllä me sen kohdalla voidaan sillä lailla olla puolettomampia. Mutta Nikolan, valtion palvelut, verottajalla on tavoitteena se sama juttu, mikä pankit on tehnyt jo vuosikausia. Pankillahan on tavoite se, että me ei mennä sinne. Me ei mennä niille ennen. Ne ei halua, että me mennään sinne. Ja sitten ne on oikein hyvää bisneksiä, että ne lastuttaa meitä siitä, että ne tehdään itse meidän asiat. Eli niin, palvelumaksua. Mutta verottajalla on sama tavoite. Se ei toivon mukaan lähetä sitten ton verran lisäksi muuta laskua. Toivoisin näin, mutta ei pysty tietää. Mutta heillä on kanssa, ne on sanonut, että he on onnistuneet sitten omien palveluiden digitalisoinnissa, jos me ei olla niin yhteydessä ollenkaan. Se on aika kunnianhimoinen tavoite, eli se tarkoittaa, että ne on siellä verkossa. Me ei mennä verovirastoon. Mutta ei se sitä tarkoita tietenkään, että me ei ikinä voi olla veroviranomaisen yhteydessä. Totta kai siellä ne on ne ihmiset edelleen, ne on siellä verkossa. Ja sitten tämä mainitsit sote-asian. Niin, meidän terveyskeskukset menee internettiin. Ei me mennä flunssia ja tämmöisten kanssa takia lähivuosina ollenkaan käymään terveyskeskuksessa. Ja itse asiassa sanotaan tämmöisiä keveämpiä sairauksia, niin varmasti ensimmäiset tutkimukset tehdään netin välityksellä, koska teknologia siihen on jo olemassa. Pystytään kaikki pulssit ja tämmöiset välittämään. Mun vaimo on diabeetikko, niin hänellä on semmoinen anturi täällä käsivarressa, se kännykällä lukee verensokerinsa, katsoo, että aha, pitääkö laittaa vai eikö pian laittaa, ja sitten se tallentuu pilveen. Lääkäri pystyy katsoa ja sanoo, että kuinka rouva hänninen, että te miettii vähän tarkemmin, mitä syötte. Aika paljon pitää laittaa insuliiniin. Niin kuin se digitalisaatioasiassa, kun on ajateltu, että se lääketiede tulee menneen jopa niin pitkälle, että meillä on nämä päätteet ja älyvaatteet ja muut vastaavat, että jossain vaiheessa se mulle joku tiedottaa, että kuulepa Timo, että ensi viikon tiistaina kannattaa olla hyvin lähellä Ouksia, että sä saat sydänkohtauksen. Mutta se on vielä vähän matkan päässä. Nettiyhteydestä siitä, mikä se on riittävästi, sitähän me mietitään, että montako mekkaa minä tarvii ja mulla on nyt 10 ja niin päin pois, eikö niin? Niin. Toisaalta mulla on tuolla myöhemmin tulee vielä yksi semmoinen mega-esimerkki, mutta mä silti sanon sen näin, että kun ei sillä oikeasti mitään väliä, että
montako mekkaa me siitä saadaan ja meillä on käytössä. Tärkeimpihan meillä on, että meillä on varmasti aina se riittävä määrä sitä kapasiteettia käytössä, mitä me kulloinkin tehdään. Ja sitten, että se on luotettava ja se on häiriö toiminnasta. Esimerkki taas sähköverkosta se, että me ollaan totuttu, meillä on niin älyttömän hyvät sähköverkot täällä Suomessa, paitsi Kainuussa tietenkin Tykkylumi. Me ollaan totuttu siihen, että kun me käytetään kotona erilaisia sähkölaitteita, niin meillä on aina riittävästi sähköä käytössä, eikö niin? Ei meidän tarvitse miettiä sitä, että tuo sammuttaa, että mä voin tuota käyttää. Nyt mobiilissahan me joudutaan vähän sillä lailla toimimaan, eikö niin? Niin sama se on tässä tietoliikenneyhteydessä. Eli siis silloin aikanaan, kun sähköverkot on tehty ja on tullut vesijohdot ja viemärit, niin tämä valokuitu on nyt sitten se seuraava. Et mä oon tavannut paljon ihmisiä tämän asian tiimoilta on myös sellaisia henkilöitä, jotka muistaa, että kun kylälle on tullut sähköt. Kyllä ne on sanonut, että on siellä ollut niitä isäntiä, jotka on sanonut, että ne on hyvin se kiljevalossa nähty. En pidä sitä sähköjohtoa. Kuka haluaisi olla tänä päivänä ilman sähköä käsissä? Tämä valokuitu on ihan niin kuin vastaava juttu. Eniten keskustelua aiheuttaa tämä Kalava ja tämä asia. Ja se, niin kuin tässä tullaan nyt siihen, niin kuin, mitä me luullaan ja mitä me tiedetään ja mikä sitten se oikeasti asianlaita on. Eli niin kuin sanoin alussa, että ajatellaan, että ne on toisiaan poissulkevia ja näin päin pois, kun se ei ihan niin ole. Mobiiliyhteydessähän on, käsitellään nyt näitä ja lähinnä tätä, mitä meille tänä päivänä eniten myyä, niin hyvä muistaa niin muutamia tämmöisiä perusasioita, joita ne ei meille kerro. Eli minkä tukiaseman alueella olette, niin se siellä tukiasemassa oleva kapasiteetti, mitä siinä on olemassa, niin te jaatte kaikkien yhtäaikaisten käyttäjien kanssa. Te ette ikikunnan päivänä saa siitä tukiasemasta sen tukiasemassa olevaa kapasiteettia yksistään käyttöön ne. Eikö niin? Ja sitten siihen vaikuttaa myös, että kuinka kaukana te olette siitä tukiasemasta, minkälaisessa maastossa te olette, minkälaisessa rakennuksessa te olette ja näin päin pois. Eikä ikinä se niinku tehosta sitä, vaan päinvastoin se heikentää sitä. Siinä. Nykypäivän selektiivilasit on erittäin hyvä blokkari sille, että tämä ei tule läpi. Se jää ulkopuolelle. GSM-signaali, eli puhelinsignaali tulee nippa ja nappa. Niin kuin jo mainittiin sitä, että me ostetaan liittymä käyttöön, me ei ikinä saada sitä sellaisena käyttöön. Ja tuossa, mitä aiemmin puhuin niistä palveluista, asioista, mitä me käytetään, niin eikö ole nyt niin kuin näin, että me tarvitaan kapasiteettia, me tarvitaan semmoinen kapasiteetti, että se on riittävästi riittävä, niin se on tämä valokuitu. Eli valokuidussa se teoreettinen tiedonsiirtonopeus on käytännössä sama kuin sen oikeakin tiedonsiirtonopeus. Eli sieltä saadaan se, mitä siellä on. Muutama vuosi sitten tuosta Hangosta rakennettiin tuonne Rostockiin Saksaan Suomesta valokuitukaapeli. Siellä on 16 kuitua. Ja voisi sanoa, että siihen yhteen kuituun siellä 16 nipussa, niin jos laitettaisiin kaikkien, meillä kaikilla suomalaisilla olisi käytössä 100 yhteen, niin se menisi siihen kuituun, eikä menisi tukkoon. Eli se kuitu itsessään ei tukkeudu, mutta totta kai verkkolaitteet, millä se liikenne tehdään, niin ne voi tukkeutua, riippuu minkä ikäisiä, minkä laatuisia ja niin edelleen ne on. Mutta kuidun tiedonsiirtokapasiteetti on rajaton. Eli nyt seuraava kerran, kun joku haluaa vertailla, niin muistakaa tämä kuva, että on vähän epäsuhteen, jos me lähdetään vertailemaan. Eikö ole? Tämä on hirveän tärkeää, että me niin kuin hoksataan sitten itse siitä, että kun mitä minä haluaisin, mikä mulla olisi tärkeää kotiin saada käyttöön. No, totta kai haluan tämmöisen käyttöön, mutta tiedätkö, ihmiset, en mä saa Oulussakaan tätä vielä tässä vaiheessa käyttöön, vaikka mä haluan. Mä oon laskenut, että meillä on pahimmillaan kotona 11 laitetta, jotka sitä nettiyhteyttä käyttää. Se on aikamoinen data.
Mä toki mulla on se kaupunkilasa tämä. Tää on niinku tällä pärjätään vielä vähän aikaa. Että ei ihan heti tuu hätää. Ja mä luulen, että kyllä Kuusamossakin ainakin paikkapaikoilla mä saan. Eli kertaus on opintojen äiti. Kertaus on opintojen äiti, eli niin kuin sanoin, että ne jopa tuplaantuu, 50% kasvaa vuodessa, eli noin 60 kertaistuu datan määrä verkossa. Kapasiteetti tarvitsee 10 vuoden, seuraavan 10 vuoden aikana. Lyhyt laskutoimitus sitten, että nyt kun tullaan siihen, että no mulla on se 10 mekkaa, se riittää. Kyllä se riittää nyt ihan varmasti. Mutta pystyykö se sun 10 mekainen liittymä ollenkaan 10 vuoden päästä 600 mekainen liittymä? Me ei pysy. Tähän me tarvitaan se kuitu, eli pystytään olleen mukana siinä kehityksessä, kun me tarvitaan sitä kapasiteettia lisää. Eikö niin? Ja vähän kun tiedät, että täällä on päättäjiäkin, niin mä itse sitten kun mietin sitä asiaa kun siis vähän jotenkin sillä tuntuu kummalliselta, kun monesti mullekin sanotaan ja aina koitetaan perustaa, että eihän sitä valokuitua investoida ja kannata investoida, kun se on niin kallista. Eli se maksaa, sanotaan, että semmoinen 10-15 euroa metri, kun sitä rakennetaan. Onhan se totta kai, siitä on 80% työtä. Mutta mitä meidän yhteiskuntana tarvitaan? Eikö me tarvita sitä työtä? Eikö me tarvita niitä investointeja? Ja tämä on vielä semmoinen investointi, että tämähän maksetaan pois. Käyttäjät maksavat sen heti, kun ne saa käyttöönsä, niin ne alkaa maksaa sen käytöstä. Ei tämä ole niin kuin tieinvestointi, että se totta kai tietty on tarpeellisia, mutta ei sitä kukaan lähde maksamaan takaisin. Niin jotenkin tuntuu oudolta, että sitten sanotaan tämmöisen asian kohdalla, että ei sitä kannata, kun se on niin kallis. Ja monta kertaa niin on just näiden isojen kaupallisten toimijoiden edustajat, jotka mulle on sanonut näin. Totta kai, kun ne haluaa sen mobiilin, ne laittaa yhden tukiaseman pystyyn, ne saa siitä X määrää ihmisiä heti asiakkaaksi. Huomattavasti pienemmällä ihmisellä, paremmalla tuolla. Jutella, kysy, keskustelu. Mä pelottelin, kun minä tein. No ensimmäisenä semmoinen, kun sanoit tuosta tulevasta sotesta ja terveyskeskuksista ja muista, niin nythän siellä käyttää dataa ja pillolla jonkun verran. Mutta Kuusamo oli harmaa alue valokuidussa. Miten sitten, kun sote tulee, niin me ollaan Kuusamossa ihan persaukisia täällä, että emme saa Ouluun esimerkiksi kunnon yhteyksiä millään, kun ei ole kuitua. Tässä yksi esimerkki. Erittäin hyvä ja aiheellinen esim. Kyllä, kyllä. Ja voipi olla, että jossain vaiheessa sitten se, kuka sitä järjestääkään sitä, niin kysyy Kuusamolta, että mitä aiotte tehdä. Niin minä kysyisin tuossa, että kun et puhunut ollenkaan rahasta, että mitä nämä on niin kuin esimerkkejä niin kuin tuolla alueella, niin olisi ihan hyvä saada siitä tietoa. Minä niin harvoista rahasta puhun, kun ei mulla itsellä ole sitä. Eikö niin? Puhutaan, että ei ole pikkurahan puhuta, vaan mulla on. Ja iso rahan puhuta, joo. Eli ajatellaan tämä nyt ensin sillä lailla, kun varmasti olette netistä ja muualta seurannut, että missä tämä Pudasjärvellä Taivaankoskella esimerkiksi oli niin, että se myytiin asiakkaille se liittymä satasella ja 50 on käyttömaksu kuussa. Tuolla Pyhäjärvellä ja siellä, täällä, niin se on myyty asiakkaalle noin 1 000 euron hintaa ja samalla käyttömaksulla. No sitten on mietitty, että miksi näin. Ajatellaan se näin, että jokainen rakennettu liittymä maksaa keskimäärin 3-3 500 euroa. Niin jollakin se pitää pystyä kuittamaan. Eli se on myyntihinta, se ei ole vertailukelpoinen millään lailla. Eli kukin toteuttaja, kukin toimija itse katsoo, että miten se heidän liiketalouden ja muun näkökulmasta on se hinnoittelu järkevintä. Useimmiten
Totta kai, lähdetään siitä ajattelusta. Esimerkiksi jos niinku tuoreimpana käynnistyjänä nämä lakeudet kuin tämä alue, niin ne, totta kai ne ajattelee niin, että sielläkin on 100 liittymismaksu, että pidetään se hinta siksi matalalla, että saadaan mahdollisimman suuri se asiakaspeitto läpäisy. Ja siellä on aika tiukat sitten niinku liikkeelle lähdön niin kynnyksen rahoittaja eli kunta laittanut, että ei saa rakentaa ennen kuin on niin ja niin paljon asukkaita. Eli 6-8 ihmistä 10 taloudesta aluetta pitää ottaa se liittymä ja tilata, niin sitten se saadaan sillä hinnalla. Vastasinko? Mitenkä, joo, kyllä, mutta minkälaiset kustannukset voi tehdä tuossa, niin esimerkiksi tuon Pudasjärven Taivalkosken osalta, niin onko yhtään? 15 miljoonaa suurin piirtein kokonaisen hankkeen kustannus pyöreästi. Pudasjärven hanke on itse asiassa niin tämän laajakaista kaikille ohjelman aikana niin suurin yksittäinen hanke, toteutettu hanke. Miten ne tukiasiat vielä? Eli meillä on, niin kuin sanoin, että se tukiasia on sillä lailla, että valtio ja kunta vastaa siitä, ja sitten meillä kunnat on jaettu eri prosenttiluokkiin. Ja niitä on niitä luokkia 3, 8, 22 ja 33. Ja ne on silloin aikanaan määritelty kunnille nämä maksuluokat, ja siihen on vaikuttanut asukasmäärä, asukastiheys, sen hetkinen taloustilanne ja niin edelleen. Niin esimerkiksi Pudasjärvellä ja Taivalkoskella niin kunnan maksuosuus on ollut 8%. Ja kun enimmäismäärä tuelle on 66, niin sitten jää valtiolle se loppu. Kuusamo on muistaakseni niin, että Kuusamo on 22% luokassa. Eli Kuusamon kaupungin osuus siitä tuesta olisi 22%. Siellä takana. Joo, Siinoma Heikki Väiltä. Tässä nyt katselen tätä salia, niin olisi ollut hyvä, että paikalla olisi ollut myös kunnan päättävä, eli yhdyskuntatekniikan edustajia. Täällä ei näytä ollut kuin yksi varajäsen paikalla. Löysin Mika siitä lautakunnasta. Ja myös heiltä kysellä tätä asiaa, miten kaupunki on tähän suhtautunut tähän asiaan. Tietenkin tämä on vapaa-aikaa ja vapaa-ilta monellekin ihmisille, että haluaa pitääkin sen. Että tulla tämmöiseen tilaisuuteen. Mehän ollaan tuossa kuituasiassa niin jäädytetyllä alueella aivan täysin. Sinisellä paistaa tuolla aika järkyttävällä tilanteena. Ja nämä sote-uudistukset, mitä tässäkin sinäkin juttelit, että nämä palvelut tulevat tänne verkkoon aivan totaalisesti. Me olemme ihan jälkijunassa, jos emme ala telineitä jo valmistelemaan ja lähtemään siihen mukaan tähän touhuun. Plus se, että me ollaan matkailu pitää ja meillä pitäisi saada etätyöntekijöitä. Kaupunki puhuu koko ajan, että teidän pitäisi saada asettumaan väkeä. Miten me saadaan tämmöisellä tietoyhteydellä sitä pysymään täällä? Kaupalliset palvelut siirtyvät, Kela, kaikki siirtyy tuolle puolelle. Me olemme aivan umpiossa täällä. Minä itse asun tässä taajamassa. Mobiililla yritän selvitä tuossa aikuisopiskelussa, joka on aivan totaalisesti aivan järkyttävää asiaa. Se meni jotenkin, ensimmäinen vuosi meni siinä, että tämä on vaan niin sattumaa todennäköisesti, mutta tämä ei ole enää sattumaa, vaan tämä on ihan se, että joka työkseen tekee, opiskelee, niin tämä on ihan mahdotonta täällä tässä pitäjässä. Koska tämmöinen kuulas päivä, kun kevätpäivä tulee, niin selektiivilasit, jos sattuu vielä olemaan huoneistossa, niin se loppuu ihan justiinsa. Se on ihan goodbye, ja mä olisin tietyllä tavalla halunnutkin tietää, mä en tiedä arvaako Mikakaan vastata ollenkaan, minkälaisessa tilaisuudessa mikä on varajäsenä tuossa yhdyskuntatekniikassa. Ainakin tuotte viimeisten tietojen mukaan, että kuinka kaupunki on valmistautunut tähän asiaan. Osaako Martti kertoa, hallituksen jäsen, Elina on hallituksen jäsen. Tämmöisiä ajatuksia tässä nyt on vuoden varrella tullut tämän asian tiimoilla, kun itse joutunut istumaan sen pyörivän ympyrän ympärillä. Ja päivittää, kun ei mihinkään ei riitä omat kätössä. No jos tuohon sillä tavalla vastaa, että Kuusamon kaupungin valtuusto tulee iltakoulussaan käsittelemään tätä samaa asiaa, niin
ihan lähiviikkojen aikana. Ja tämä asia on sillä tavalla siis hyvin ajankohtainen. Kuusamon kaupunki on tähän asti tehnyt valinnan, että on luotettu siihen, että nämä mobiiliteknologia kehittyy sillä tavalla, että se ratkaistaisi tämän asian, mutta nyt on enenevässä väärin tullut kansalaispalautetta ja ihan aiheellistakin, että on niinku ongelmia ja asiaa niinku uudelleen tarkastellaan. Ja kun maakuntahallituksessa oli tämä Timo Hännisen esitys ja hän kertoi tämän saman kalvon, niin sen pohjalta tuli tämä idea, että hän tulisi tänne kansalaistoriin kertomaan tämän näkökulman, kun tämä iltakoulu, missä valtuusto käsittelee, niin se on suljettu tilaisuus, eikä kuntalaiset pääse paikalle, niin ajateltiin, että tämä aihepiiri varmaan koskee kaikkia, niin on hyvä järjestää tämä tilaisuus. Ja sitä kautta myös tuo sitä kenttäpalautetta niin päättäjien tietoa laajemmaltakin, että miten ihmiset ajattelee tätä asiaa. Että tämä on niin kuin hyvin valaisevaa ollut, mitä tähän asti on kerrottu. Ja sitä mä tulin mieleen, kun tuolla oli siellä aikaisemmassa palaverissa tästä kysymys, niin tässä oli tukiehdot, ne jotkut normit tai ne säädökset oli muuttunut siitä haja-asutusalueelta. Voitko kertoa siitä, siitä näkökulmasta? Pystyn kertoa siitä, että tuota, niin nyt on vielä niin, että tuettava alue on kasvanut. Eli oikeastaan tässä sen niin pystytään havainnollistamaan sillä, että täällä Kuusamossa niin nämä ympyräalueet, niin ne on aiemmin ollut tuota niin, tukikelvotonta. Sinne ei ole saanut tukea. Ja nyt on oikeastaan tuo aluerajaus poistunut sieltä tukilainsäädännöstä. Eli edelleenkään ei tuohon ihan kaikkelle, että tähän keskustaan ei sitä tukea saa. Mutta tuohon reunan alueelle, ja jos ajatellaan vaikka tuon Rukaan Kuusamon välinen maasto, niin siellä voi olla jo sitä seutua, että jonne sitä tukea sitten tukiviranomaisen ja lainsäädännön mukaan voi saada. Niin tämä on yksi niistä asioista, joka aivan erityisesti täällä on vaikuttanut siihen, että lähdetään. Se on se merkittävin muutos, tämä tukialueen kasvaminen, ja sitten se on ollut vähän teemäinen se aluerajaus ja asukastiheysrajaus siellä tukilainsäädännössä, se on pois. Ja se on niin kuin myös Kuusamolle hyvä asia. Joo, Martti Kurunen, tein tuossa äsken esittäytymässä, että kuka avaaja oli. Eli tuota, mä pikkasen laajemmin tätä miettisin, että siis puhutaan infrasta. Ja jos mä peilaan tuonne aikaisemmin tarvittavan infran eli tieverkostoon. Ja tämä tieverkosto, sitähän on ylläpidetty julkisin varoin. Ja on osoittautunut, että kun korjausvelka on 2,4 miljardia euroa tällä hetkellä Suomen tiestölle ja väylille, niin tuota, joka vuosi tapahtuu niin sellainen 100 miljoonan euron edestä niin heikkenemistä sen osalta. Mutta nyt kun tullaan sitten tähän nykyiseen infraan ja sanoisin vielä, että tulevaisuuden infraan eli näihin laajakaistayhteyksiin, niin tässä tämä filosofia, että miten se sitten toteutetaan, niin tässä on näissä esimerkkeissä, niin siellä on osittain niin kuin julkista rahoitusta, mutta sitten aika paljon on sitten asiakkaiden rahoitusta. Mm. Eli tämä varmaan sitten, jos katsotaan niin kuin tulevaisuuteen, niin tämä nykyinen rahoituskausi päättyy siis tämän vuoden loppuun. 20 vuoden loppuun, mutta se niin rahoituksen niin hakeminen päättyy 2018 loppuun. Mutta että kysyisin, että minkälaisia ennakointia on esimerkiksi EU:n taholta tulevaisuutta ajatella, että kyllähän EU kantaa tuota huolta siitä, että miten eri maissa hoidetaan tätä asiaa eteenpäin. Mutta tähän Kuusamon osalta niin sen verran, että meillä on iltakoulu, jonka teemana on tämä sama asia, että siellä päättäjät sitten saavat informaatiota ja käyvät keskustelua ja katsotaan, että miten sen kanssa mennään eteenpäin. Joo, tuota niin EU on niin kuin tavoitteen asettanut kyllä 2025 ulottumaan niin, että tuota niin puhutaan jo pikaisista yhteyksistä julkiselle sektorille ja tuota niin elinkeinoelämälle. Mutta siellä on myös maininta sitten kansalaisista niin, että 100/100 olisi edelleen niin kuin kaikilla kansalaisilla mahdollisuus, mutta sen yhteyden, niin sen pitäisi olla päivitettävissä kikaan. Eli käytännössä tarkoittaa sitten sitä valokuitua, niin se on EU-tasoinen tavoite. Ja sitten se
vielä ei ole kukaan kerennyt sitä 5G:stä mainita, niin mä nyt mainitsin siitä. Eli siellä on myös sitten se, että se pitäisi olla semmoinen infrastruktuuri olemassa, että se mahdollistaa sen 5G:n tulemisen. Eli sehän on ihan päivänselvä homma, että 5G:tä ei tule sinne, missä ei ole valokuitua. Kun se ei voi hyppiä ilmassa se kapasiteetti, mitä sinne tulee, että se tulee valokuitua. Joo, tosiaan vielä semmoinen jatkokysymys, että miten tähän nyt sitten näitä tukirahoja on saatavissa, että viime syksynä tästä kaupunginhallituksessa, niin kun olin yksi valtion korkean virkamies Kuusamon reissulla kertoi, että oli ministeriössä silloin näitä tukirahoja tähän laajakaistaan saatavissa ja niin kuin kannusti sitä hakemaan ja niin kuin selvitettämään, niin mä sitten kaupunginhallituksessa pyysin virkamiehiä selvittämään sitä asiaa, mutta ei sitten, mä tiedä, se kai jäi selvittämättä. Niin että onko niitä rahoja ja miten niitä voi saada, niin paljonko siellä olisi niin kuin saatavissa ja mikä arvioisit, että minkälaista rahoista, niin kuin, jos tähän Kuusamo-Rukan välille että kautta keskeisiin taajamiin, niin jos sinne alkaisi tekemään tämmöistä valokuituverkkoa, niin minkälaista summasta niin kuin arvioisit raaka-arviona niin keskusteltava ja minkälaisista summista sitten kaupunki voisi saada tukea. Että varmaan nämä asiat kuitenkin vaikuttaa siinä päätöksenteossa aika paljon ja sitten, että mikä niiden ihmisten oma vastuu olisi niin kuin siihen osallistumiseen. Että Kuusamossa on tehnyt yksi kylä, Noukavaaran kylä on tehnyt tämmöisen ratkaisun, että he on itse järjestänyt sinne laajakaistaan. Tuo on, en sano, että mahdoton vastata tuohon yksiselitteistä vastausta, hyvin vaikea, mutta vanhastaan muistelen, että jos ajatellaan, että se Kuusamon kokoinen toteutus, kyllä se sen 10 miljoonaa maksaisi ainakin, jos me ajatellaan, että kaikkialle kysytään ohjaajassa niin paljon, että me tehtäisiin kaikkialle. Ja nykyisen lainsäädännön mukaan siitä 10 miljoonasta, niin varmaan se, sanotaan, että semmoinen 7,5 miljoonaa on sitä tukikelevosta kustannusta. Niin siitä sitten 44 on valtionosuus ja 22 kunnanosuus siitä summasta. Että semmoinen 1,5–2 miljoonaa, 2,5 miljoonaa voisi olla sitä NS-markkinaehtoista, sitä ei-tukikelpoista rakentamista. Kun kuitenkin kaikki toteuttajat, jotka on tehnyt näitä, niin ne ei ole pelkästään rakentanut vain niitä tukialueita, vaan totta kai ne on ne kuntataajamat ja keskukset ja tämmöisetkin rakennut. Ja se on ollut sitä markkinaehtoista rakentamista. Ja se, että millä hinnalla, mikä se on sitten kansalaiselle niin se oma vastuu. Millä hinnalla te haluatte, jos ajatellaan, että te olette sinä rahoittajan edustajana, niin millä hinnalla sinä haluaisit sen antaa? Eli sitten se liiketoiminta lasketaan sen mukaan. Eli alkaen 0 eurosta sitten sinne jossakin päivän jopa lasketettu se 2,5–3,000 euroa per liike. Eli mä en voi siihen antaa vasta. Eli se on sitten oikeasti tulevassa se hinta sitten, kun sitä liiketoimintaista ajatusta lasketaan täällä ja katsotaan niitä kustannuksia vähän tarkemmin, miten ne muodostuu ja niin päin pois. Ja miten se sitten pystytään elonnostuopille ja normaalikaupallisella toiminnalla maksamaan pois. Niin sitä mä en voi vastata siihen. Haluaisin luvata tämän 100 kaikki, mutta sitten voi olla, että se, jos tännekin muodostuu se oma toimija ja tekijä, joka lähtee, niin se voi olla tarin niin. Ja paljonko sitä on? Joo, eli se tukiohjelma on tällä hetkellä niin. Sitä tukirahaa voi hakea vielä tämän vuoden ajan. Ja viimeinen maksatushakemus pitää lähteä 19 vuoden kesäkuun viimeinen päivä. Eli ei oikeasti niin kuin meillä ole aikaa enää käyttää sitä ollenkaan, mutta kuin ensi kesä. No siihen on tähän aikaan tulossa muutos. Se prosessi on jo käynnissä, eli se on lausunnolla jo käynyt ja se on siellä ministeriössä valmistelussa. Ja toivon, että tämä tullaan eduskunnassa siunaamaan ennen kuin jäävät kesänä. Niin tulee niin, että 20 vuoden loppuun asti on aikaa käyttää siellä, mitä nyt valtiolla on jäljellä niitä tähän varaamia rahoja. Ja siellä tämän nykyisen käsityksen ja tiedon mukaan, niin sillä on reilu 20 miljoonaa euroa vielä semmoista rahaa, jotka on aikanaan tähän sidottu, niin niitä ei ole vielä sidottu yhtään mihinkään hankkeeseen.
Ja minä olen laskenut, että se 20 miljoonaa riittää Pohjois-Pohjanmaan. Näin on. Se myös kuusi. Mä vielä tarkennan, kun sanot, että jos otetaan se 10 miljoonaa, että se on niin kustannus, joo. Niin siitä 22 pointtia otetaan niin heti pois, eli tätä ajamaa, tai mikä se on. Se oli arvio, joo. Niin, joo, niin. Joo. No sitten sille, eli kun pystyisi esittämään tarkemmin. Sille 8 miljoonaa jäi sitten niin kuin 44% tulisi niin kuin sitten yhteiskunnan tukea. Ymmärsinkö oikein? Ei. Enkö? Ei. Eli kun se kokonaiskustannus on se 10 miljoonaa, otetaan siitä nyt se 3 pois, niin sitten meillä jää, niin tämä on niin kuin tukikelpoiset kustannukset. Joo. Niin tämä kustannus jakkaantuu 3 osaan niin, että valtiolle 44%, kunnalle 22% ja sitten operaattorille loput. Kyllä mä esitin vain kysymyksen väärin, kyllä mä ymmärsin näin. Hyvä, kyllä. Elina Kelpoinen ja kaupunginhallituksessa varapuheenjohtaja maakuntahallituksessa. Kiitokset Timolle tuosta esittelystä. Silloin maakuntahallituksessa oliko meillä helmikuussa, oli tietysti vähän eri perspektiivistä, mutta ihan hyvä kuulla näitä asioita niin eri näkövinkkeleistä. Saada tietoa. Tuossa Martti ja Mika viittasikin, meillä on tulossa kaupunginvaltuuston iltakoulu nyt ensi viikon maanantaina kaupunginvaltuuston kokouksen jälkeen tähän liittyen. Alustuksia. En tiedä, tahoja tietääkö Petri tai Anssi, mitä tahoja silloin tulossa, mistä näkökulmasta. Mutta meillä on jonkin verran ollut keskustelua tämän asian tiimoilta, tämä valokuitu versus langaton, tai mitkä viralliset termistä onkaan, mutta tuolta hallituksessa ja aktivoitunut tämä keskustelu, että silloin viime vai toisessa valtuustokaudella me tehtiin omat linjaukset, mutta varmaan sitten tarkastellaan asiaa sen valtuuston iltakoulun jälkeen porukalla eteenpäin, että mihin suuntaan lähdetään asiaa viemään vai lähdetäänkö mihinkään suuntaan. Että tässä on monia eri tärkeitä juttuja huomioita, mutta tuossa kanssa tarvitsee tehdä siitä maanantaina, ketä on tulossa alusta. Tai mikä on ne teema siihen? No. Pesosen Petri kaupungin tietohallinnosta. Nyt olin vapaalla kyllä tässä, että siinä mielessä, että en edusta virallisesti kaupunkia, mutta kyllä siellä niin kuin on operaattoreita muun muassa mukana ja sitten siellä niin kuin mietitään tämmöistä yhteisrakentamisen mahdollisuuksia, että kun ojia kaivetaan, niin mitä sinne ojaan laitetaan, niin se on yksi teema siinä. Ja sen verran mä vaan tuohon harmaaseen Kuusamo-alueeseen haluan kommentoida tässä, että kun tässä pikkusen nousee se sote-peikko tässä pöydälle, niin kyllähän tämä kylä täynnä kuitua on, varsinkin tämä taajama tässä ja sitten tietenkin on runkoyhteyksiä Rukalle ja eri suuntiin tässä. Ja minun mielestä tässä pitäisi korostaa sitä, että tässä nyt haetaan sitä kansalaisten verkkoa, eli se, että mikä on ne tietoliikenteen taso sitten siellä kotona, missä asukaan sitten ja millä tavalla sinne sitten on niin kuin hyvä näitä yhteyksiä sitten kehittää. Minusta sitä kannattaisi korostaa tässä, että ei se ihan noin synkkä ole tuo, että punaisia viivoja kyllä menee tännekin päin aika paljon. Tässä kontekstissa se on tuo. Joo, kyllä. Ja se, että juuri näitä niin kuin kaupungin palveluita, mitä meillä täällä on. Meillä on kouluja, meillä on terveyskeskusta, täällä on erilaisia yksiköitä, niin nämä kaikki on kyllä erittäin kattava verkon puitteissa. Koulut ovat vielä semmoisia, että ovat siellä sivussa, joihin sitten, jotka ovat myöskin tässä niin kuin varmaan niin tutkinnan kohteena, että sitä kautta lähdetään. Kyllä koulut ovat kylissä, joissa asuu ihmisiä ympärillä. Ja tämä on niin kuin se, joka on mukana muissa siellä maanantaina. Niin kuin mä pyrinkin tässä nimenomaan, kun ajattelin, että ollaan nyt tässä kansalaistorilla ja näin mä puhun niin kuin ihmisille ja kansalaisille ja siitä, että te niin kuin nimenomaan teidän talouksiin se yhteyksien niin kuin kehittymisen tarve on niin kuin ilmeinen. Ja kyllä me tiedetään tosiaan, että Kuusamossakin kuitua on pilvin pimpi. Kaikki kuiduthan ei ole sellaisia, että siitä voidaan lähteä edes rakentamaan ja tekemään ja tuottaa niitä yhteyksiä koteihin ja näin päin pois, ne on jossakin muussa käytössä ja jotain muuta tarkoitusta varten. Ja oikeasti probleema tässä on kuitenkin tällä tavalla, mitä viittasitkin, että sitä tarjontaa ja olemassaoloa näissä on, niin on kuitenkin myös se, että
Kyllähän näihin taloyhtiöihin totta kai, myös Kuusamossa, niin kuin Oulussakin, tässä ihan keskustan taajamalla, niin nämä toimijat sitä kuitua myy ja antaa käyttöön, niin kuin myy käyttöön. Mutta sitten mitä tapahtuu siellä talon sisällä, niin ollaan sitten siinä, että se ei olekaan enää kuituyhteys ja näin päin pois. Ja se, kokonaisuudessa me tarvitaan kansallistasolla sitä kehittymistä. Ja nyt niin ihan tietoisesti tänään valitsin tämän lähestymiskulman täksi, että en tullut nyt sillä lailla ihan niin yksistään päättäjille puhumaan ja tuomaan sitä ajatusta, että tehdään se kunnallinen ratkaisu. Mutta se on ihan päivänselvä asia, että keskustelua on myös nämä kaikki alueet käynyt näiden olemassa olevien isojen toimijoiden kanssa. Ja tekevät myös niiden kanssa yhteistyötä. Mutta se, että on iloinen ja onnellinen, jos löytyy niin laaja ratkaisu Kuusamossa niiden toimijoiden kanssa, että voidaan katsoa sitä tältä kartalta, että hetkinen vaan, tosi tyytyväinen ja iloinen. Mutta pahoin pelkää, että niin ei tule käymään. Eikö niin? Niin. Tuolla oli tuolla pitkään aloittanut. Kansa tappaa perussuomalaisista. Elikkä mä ihmettelen sitä, että miksi tuota 6 vuotta täällä nukkuu? Eipä oikein. Minä oikeesti! Totta 6 vuotta nukkunut, jumalauta. Ehkä ei asia ihan noin yksinkertainen, mutta se on hyvä herätellä. Ja kuitenkin arvostella sen aikana, mitä ne teki valtuutossa sen ratkaisun. Niin. Aivan täysin typeä. Joo, eli mä oon Karjalaisen Helena ja on valtuutettu ja kasvatus- ja sivistyslautakunnan jäsen ja tosiaan sitä jää nyt, että mikä meidän tulevaisuus sitten on, jos meillä ei tätä tuu, siis ihan niin kuin käytännön tasolla. No sitähän tietenkin niin, kun ei mulla sitä kristallipalloa oo, mutta kyllä mä uskoisin niin, että kaikki palvelut ei ihan niin sujuvasti ole teillä käytettävissä ja käytössä kuin sitten semmoisessa paikassa, missä on sitä kuitua käytössä. Eli nimenomaan se kapasiteetin tarve on se ilmeinen. Kun nämä mobiiliverkot ruuhkautuu ja tukkeutuu ja sitten on nämä sääolosuhteet sun muut myös, jotka vaikuttaa siihen. Niin tarvitaan sitä kapasiteettia. Ja ideaalitilannehan tässä asiassa oikeasti on se, että meillä olisi kaikissa kiinteissä toimipisteissä ja kodeissa ja niin edelleen valokuituyhteys käytössä, siellä käytettäisiin niitä yhteyksiä. Sitten näitä mobiiliyhteyksiä käytetään siihen, mihin ne on aluaikaan tarkoitettukin käytettäväksi, eli mobiili, eli liike, me ollaan liikkeellä. Mulle on joku eräs operaattori edustaja aikanaan sanonut, että mobiiliyhteyksien kotona käyttäminen on taajuuskaistojen hukkakäyttöä. Ja tänä päivänä ne myy teille siinä ainoana vaikka. Eikö niin? Et en lähde ennustamaan sen enempää, mutta se, että ei ole välttämättä niin sujuvaa kaikkien palveluiden käyttöä. Ja voiko kaikkia käyttää? Ja sitten se hyvin tärkeä juttu. Tietenkin nyt tulee maakuntauudista, tulee sotea, eli se järjestämisvastuu menneen puolelle, mutta ihan vaan niin inhimillisellä tasolla ajattelee sitä, että kun meillä vaikka vanhuspalvelu, ikääntyvien kotona olemisen palvelut, niin enempi ja vähempi tullaan käyttämään myös teknologiaa siellä hyödyksi ja apuna, tukena. Tarkkaillaan eri asioita ja näin päin pois. Ja myös käytetään yhteyksiä ja niin päin pois. Niin uskallettaanko me mobiilin päälle rakentaa semmoisia palveluita, että me voidaan luottaa siihen, että se toimii kaikissa tilanteissa. Mitä sitten, jos sattuukin, että sen kyseisen asiakkaan lähistöllä asuukin paljon lapsiperheitä ja pojat tykittää ja tytöt tykittää video verkosta ja pellaa verkkoon ja näin päin pois, niin sitten ei saa siihen vanhukseen yhteyttä. Ja tuo on varmaan niin aika tärkeä huomio siinäkin mielessä, että meillä ikääntyvien määrä koko ajan kasvaa. Niin, vaikka maakunta on nuorten maakunta, mutta silti meillä niitä ikääntyviä löytyy, kyllä. Siellä oli. Joo, sillä tavalla, että tämä on kyllä ollut hyvä pohjustus aiheeseen ja melko on henkilöitä paikalla, jotka tietää tätä iltakoulun esiintyjälistaa, niin mä kävin mielessä, että eiköhän me jotenkin voisi saada tämä Timonkin sinne yhtä näkökulmaa tuomaan. Että mä en tiedä ihan tarkalleen, että kuka on päättänyt tämän meidän esiintyjälistan sinne, mutta kun hän on kuitenkin Pohjois-Pohjanmaan liiton valokuituasiantuntija, niin voisi tuoda
myös oman näkemyksensä sinne kertomaan näistä, myös näistä tukimahdollisuuksista tältäkin osin, että olisi hyvä saada. Jos vaan mitä meitä Martti ja Elina ja Härkönen on, että olisiko tähän mahdollista, että yhteisesti vaikutettaisiin, että tulisi myös tämä luennon näkökulma sinne muille päättäjille tietoon, vai mitä Heikki ja Elina ja Martti on. Haluaako joku vastata, Mikael? Kyllä mä haluan. Joo, kun minä tässä en esittäytynyt, mutta Härkösen Heikki. Ja minusta tämä niin kuin, oikeastaan herätys tuli, jos niin kuin taaksepäin mennään, niin mehän tehtiin tämmöinen yhteinen linjaus silloin aikoinaan. Mm. Ja nyt tässä rupeaa vähän itse kukainenkin vähän empimään, että hei hei. Että siinä mielessä hyvä tämä iltakouluajankohta, että ruvetaan niin oikeasti nyt miettimään, että mikä meidän tulevaisuus on. Siinä mielessä kyllä näkisin kyllä ihan hyvää näyttää, että olisi niin kuin, minä ainakin omalta osaltaan otan yhteyttä, että olisi mukana. Koska tämä on aika avattavaa niin kuin sillä, että oikeastaan ensimmäinen kerta, että kuulee näin selkeästi tämmöinen, niin kuin, joka ei välttämättä ymmärrä niin kuin tästä kokonaisuudesta. Niin. Entäs Eli? Tässä on selkeästi, että ei kannata mitään syyllistä hakea, vaan nyt lähtee muodostamaan uutta näkemystä tämän asian pohjalle. Kaikkein järkevintä olisi niin kaupungilla lähteä myös tätä kansalaisia myös palvelemaan tämän verkon kautta ja lähteä rakentelemaan mikä meidän tulevaisuus tällä tietoliikenteen saralla on. Koska niitä on niitä kotikäyttäjiäkin, ei se ole ainoastaan, että ne on ne laitokset, jotka on varautuneet tähän kuitun, kuinka me pystytään pääsemään näihin kuituihin käsiksi ja liittymään niihin muuta vastaavaa, lisäämällä tätä kuidun määrää, mikä tämä infran määrä on tässä meidän yhteiskunnassa. Mutta se, että näitä, niin kuin minäkin yksittäisenä käyttäjänä olen, niin se on ihan kädettömänä. Pitäisi toimia, mutta ei pysty toimimaan. Lämpöarvot nousee joka uusissa taloissa. Se alkaa olemaan sillä, että ei edes seinien läpäisy, kun saatte sitten selektiivilasit. Että nämä alkaa olla esteenä tälle mobiiliverkolle. Niin taas mä ihan iloisesti yllättynyt, että nyt keskustelu menee myös tälle puolelle. Siis ei voi sanoa, että ettenkö olisi valmistautunut tähän, niin kuin huomaatte. Kyllä mä valmiina olen melkein mihin tahansa tähän asiaan liittyen. Mutta muutama juttu siitä niin kuin kunnan roolista tässä asiassa. Niin kuin, hyvä huomata, että tämä on nyt sitten, tämä kuva on Kuntaliitolta lainassa. Ja tämähän niin kuin viittaa siihen tulevaan, että mitä kunnalle jää tehtäviä sitten, kun se sote sieltä pois lähtee. Ja tässä vähän niin kuin, tätä niin kuin näin, että kun me tiedetään, että meille on se nettiyhteys tullut aika tärkeäksi ja se on koko ajan läsnä meidän elämässä ja näin päin pois. Että mihin kaikkiin kunnallisiin ja kunnan toimintoihin ja asioihin niin tietoliikenteellä ja ICT:llä on vaikutusta. Ansi tietää, että ICT kyllä osuu jotain asiaa, eikö niin, mutta niin se on se nettiyhteys, tietoliikenneasia. Ihan joka asia se vaikuttaa. Se on joka asiassa läsnä. Niin kyllähän totta kai kunnallakin täytyy jonkin tyyppinen kannanotto ja ratkaisu tälle asialle löytää, kun se on siistä totta, että se kapasiteetin tarve kasvaa myös siellä kunnan puolella. Ja sitten kun me lähdetään palvelutuotantoa ajattelemaan, puhutaan sitä digitalisaatiosta, niin eihän kunta enää lähde miettimään ja suunnittelemaan omia palveluitansa sillä, että voidaan niitä kivijalkapalveluita lisätä. Eikö niin? Kyllä sehän mietitään kunnassa, että saadaan verkkoja. Ja sinne menee. Ja sitähän ei sitä palvelutuotantoa oikeasti kannata hirveän laajasti sinne verkkoon lähteä tuottamaan ennen kuin ollaan varmoja siitä, että valtaosa tai mielellään kaikki kuntalaisista pystyy niitä käyttämään. Me suomalaiset inhotaan tätä, myös minä, mutta verrataan itseämme taas Ruotsiin, niin ruotsalaiset tässäkin asiassa on meitä eellä. Nämä valokuituverkot ne on investoineet jo 10-15 vuotta sitten valtion ja kuntien toimesta. Valtio oli siellä se
Päällepäsmäri ja Ohojärvi ja kunnat oli siellä mukana. Siellä on kuntayhtiöitä, mutta on siellä toki niin ihan kaupallisia operaattoritoimia. Mutta he ovat tehneet jo sitten tutkimusta siitä, että mitä se valokuituverkon olemassaolo siellä tarkoittaa. Miten se investoissahan maksaa. Eli että valokuituverkon investoitu euro tuo 1,5 euroa jollakin aikajänteellä alueelle takaisin rahaa. Miten se tuo? Se tuo oikeasti puhtaasti vaan sillä, että se tuo uusia elinkeinomahdollisuuksia, se tuo säästöä ja tämmöistä. Mitä muuta, niin enpä tiedä. Löytyy tuollaisesta osoitteesta tämä säästö. Mä olen sen Christian Watson, joka on tekemässä sitä tutkimusta, niin tavannut monen otteessa. Ja mun mielestä me ihan ehkä pikkusen liikaa suomalaisena ja yhteiskuntana niin kuin luotetaan näiden markkinavoimien toimintaan ja niiden niin kuin hyvän voitosuhteen ja olemassaoloon. Että niin kuin ei se markkinatalouskaan ihan kaikkia asioita näin pienelle yhteiskunnalle ja ihmismäärälle tuu tuottamaan, kun nehän tekee sitä sen takia, että ne ansaitsisi rahaa, eikö niin? Hyväksytään se. Niin, kun tietoliikenneyhteys on niin kriittinen komponentti ja niin tiukka meidän niin kuin tulevaisuudenkin näkökulmasta, niin mun mielestä se kunta, julkinen toimija, on niin kuin oikeasti paras mahdollinen omistaja siitä. Koska se sitten omistajana päättää, mitä sillä tehdään ja mihin hintaan. Eiks niin? Ja nyt esimerkiksi siihen Oulun lähistöllä siinä Tyrnävälin, mikä Lumijoki, niin siellä on kunnat totta kai on osakkaana niissä yhtiössä, mutta siinä on se osuuskunta Oulun seudun sähkö. Lähtee niitä verkkoja tekemään, niin se Oulun seudun sähkön toimitusjohtaja sanoo, että hän on täältä päin kotoisin, tai sukua ainakin täällä päin, Kantolan Risto, niin hän sanoo mulle näin, että ja mä olin niin kuin ihan lyhentämättä täysin samaa mieltä hänen kanssa siitä. Osuuskunta Oulun seudun sähkö haluaa siksi lähteä näin isosti investoimaan niihin verkkoihin siellä alueella, on vain se, että he haluaa tuottaa palvelua osuuskunnan jäsenille. Sammaa sanottiin Pyhäjärvellä. Sammaa aikanaan tuossa Pudasjärvellä oli Kaarina Daavittila, oli kaupunginjohtaja, kun siellä tehtiin päätöksiä vähän siihen tiimoilta, niin se esitti silloin valtuustolle kysymykseen, että onko meillä varaa rakentaa tätä, mutta toisaalta onko meillä varaa olla rakentamatta. Siitä ensin. Vielä tästä, että onko kukaan tehnyt laskelmaa tai tutkinut, että kumpi on energiateknisesti kalliimpaa, tämä nykyinen mobiiliverkko viepi sähköä enemmän vai lasikuituverkko viepi sähköä enemmän. Myyväthän ne tällä hetkellä noita polkupyöriäkin sähköpyöriä sillä, että maailma pelastuu, kun ostatte sen. Ja ei tarvitse tehdä tutkimusta siitä asiasta, kun se on aivan päiväselvä asia, että tämä valokuituverkkohan loppuviimeen vihreä teko, parhaimpia vihreitä tekoja, mitä me voidaan oikeasti tehdä luonnollemme ja näin päin pois, kun valokuituverkko ei tarvitse sähköä. Eikö niin? Se on passiivinen elementti, ei se vaadi sitä. Ne on ne verkkolaitteet, jotka tuottaa liikenteen, niin tarvitsee sähköä. Tukiasemat 365247 huutaa sähköä. Ei riitä Pyhäjoen laitos tulevaisuuden tukiaseman määrälle tuottamaan sähköä. Ihan tähän liittyen niin just se 5G, mistä paljon puhutaan ja höyrytään siitä ja niin päin pois. Tehtiin laskelma maakunnan alueelle ihan tämmöisenä niin kuin leikkimielisenä ajatteluna, niin 1 800 000 tukiasemaa tarvittaisiin, että saataisiin 5G-verkko Pohjois-Pohjanmaan. Toki sillä se on tehtävässä. Joo, jos lähdetään sitä ajatuksesta, että kaupunki osallistuu tähän rakentamiseen, niin mitkä ovat sitten ne tavat hallita ja ylläpitää sitä verkkoa? Joo, eli nyt viitataan näihin, jotka nyt on toiminnassa. Hän on niinku, omistaja on aina vain kuituoperaattori. Omistaa sen kuidun, mutta heillä on yhteistyöoperaattori, joka tuottaa sen liikenteen ja hoitaa asiakaspalvelun ja huolehtii sen verkon niinku, tämän puolen toiminnasta, sitten siitä fyysisestä ylläpidosta. Niin nämä on
tehneet yhdessä hankintoja, niillä on kaapelin näyttövirmoja, yhteisiä hankintoja ja tämmöisiä näin. Mutta operointia ei ole tehty itse. Eli sitä liikennettä, se ostetaan palveluoperaatio. Arssikin on hirveä. Kuvaa siitä esimerkiksi Kairan suinvaksuun ja osuus siitä liikennettä, vuokrausmaksusta menee yhtiölle, mikä tälle operaattorille, että mikä osuus siitä, että miten se on jaettu. No semmoinen peruskäsitys on siitä. Siitähän tietenkin ensimmäinen osuus on arvonlisävero. Eikö niin, että meillä jää vähän reilu 40 sitten siihen, mikä ruvetaan jakamaan. Niin, ei siitä hirveästi jää, kaikki menee, että olisiko neljännes aina joka paikkaan menee, suurin piirtein. Ne on taas liikesalaisuuksiin ja liiketoimintaan liittyvät. Mä en niin kuin tarkkoja hintoja tiedä, ei mun kuulukaan tietää, mutta se on varmaan se ostettu palvelu, se liikenne, niin on vähän toista kymppiä per asukas, per verkko. Varmasti siihen myös vaikuttaa sitten se niin kuin käyttäjien lukumäärä siellä verkossa ja näin. Mutta se oikeasti, niin kuin, miksi, miten nämä on saatu kaupallisesti järkevästi ja kannattavasti, niin ei ole se vaikeampi juttu, vaan että se vekseli lyhennettää vähän pitemmässä ajassa kuin 5 vuotta. Eli kyllä ne on laskettu 15-25 vuotta on kuoletusaika. Sillä se saa kannattavaksi. Ja sitten näillä eri toimijoilla, niin silloin kun ne on lähtenyt rakentamaan, kaikilla on se periaate, että sitä tarjotaan kaikille, vai onko siellä semmoisia suunnattuja, että tälle alueelle. Lähtökohta-ajatus on aina ollut, että kaikilla on se mahdollisuus. Mutta tietenkin tätä totta kai kaikkialla kysyntä on ohjannut. Eli on seutuja, paikkoja, mihin ei ole rakennettu, niin kuin siis viety taloon vierelle sitä kuitua, jos ei ollut kysyntää. Se on vaan siinä rungossa otettu kyllä niin kuin huomioon, että jos myöhemmin tulee, niin se pystytään tekemään. Eli se ei väkisin viiä mihinkään, vaan ihan sen kysyntä ohjaa sitä, mutta lähtökohtaisesti on aina ajateltu, että kaikille. Siihenkin, oota Ilkka, niin siihenkin on ihan oikeasti olemassa syy, kun totta kai kunta, kaupunki, kun lähtee investoimaan, mahdollistaa sen investoinnin, niin silloin ollaan se samanvertaisuus, tasavertaisuusasian kanssa äärellä. Mä oon Haapajärven kaupunginjohtaja Uusivirran Juhan kanssa aikana käytiin keskustelu, hirveän mukava mies muuten oikeasti on hän. Kun hän oli sitä mieltä, että siellä Haapajärvellä on niin syrjässä muutamia asukkaita, että ei heille sitä tarjotakaan. Se on kallista. No miten meidän kun näitä nää lopetat sitten verojenkin keräämisen sieltä, kun ne on niin syrjissä? No enempää se sulla olla tommonen idealisti. Eikö niin? Mut jos ei olla valmiita tarjoa palveluita, niin silti me kerätään ne verot sieltä. Palvelua tässä tehdään. Se on fyysinen kuitu, joo, mutta se on palvelu, se on alusta ja niin edelleen. Onhan totta kai, jos se maksaa 25 000 yhdellä, niin on se hirveä. Haapajärvellä ne teki sitten sillä lailla sen ratkaisun, että ne ei yhtiötä rasita, kunta subventoi sitä yhtiötä sitten niiden vaikeimpien osalta. Kaikki saa samalla hinnalla kuluttajista. Eli se ratkaisu löytyi sieltä myös niin, että se kunta huolehtii omistaan. Nyt on Ilkka Poro. Niin, eli Niin kuin sanoisahan näillä kuidulla, mitä tässä taajamassa on, näillä yhtään mitään merkitystä, kun me puhutaan kuitukotin rakentamista. Ne on niin pienimääräisiä kuitukaapeleita, että se on aivan niin kuin tyhjältä pöydältä lähtee liikkeelle tänä päivänä, kun lähdetään rakentamaan Kuusamon kuituverkko. Tämä varmaan sanoa uudestaan, kun nämä luonnot se tulee. Että kuuntelepa uudestaan. Joo. Niin, että ne kuitumäärät on niin olemattomia, että sä Kuusamossa taajamaan haluat, että niillä ei ole yhtään mitään merkitystä, kun lähdetään rakentamaan kuituliittymiä, kuitukotin periaatteessa. Tiedän. Sehän tarkoittaa yksi kuitu jokaiselle käyttäjälle. Mitä niillä 12 kuituisilla, 24 kuituisilla, tämmöisillä, mitä heillä on, ei niillä ole mitään merkitystä, haittana ovat vaan kaivoissa. Kyllä.
näinkin. Niin. Mä sanon sen vähän mätimmin. Etkö sanonut? Et se virhekäsitys ja aikanaan niin kuin entinen kaupunginjohtaja Tietoliikossa kirjoitti satuja, että 60-70% on peittelyys tässä Kuusamon taajamassa, niin ei ymmärtänyt sitä, että hän puhuu kupariverkosta eikä kuituverkosta. 2014 joulukuussa tämmöistä oli lehdessä. Joo, se on väärän kuitun, eli silloin kun Päiväkoski ja Puraisen haki sen tuen siihen, ja silloin se rakennettiin niin sanottu se runkoverkko, joka oli se 2 kilometriä kiinteistöstä, oli se, siihen asti piti olla, ja sitten se loppu piti jotenkin muuten toteuttaa, ja perustettiin kyläverkko, niin kuin sellainen, jossa sitten tämä saatiin tämä hinta alas. Eli nyt jos ajatellaan, että siihen aikaan se 2 kilometriä ruvettu rakentamaan niin kuin ilman erillistä tämmöistä jotakin kyläverkko, mikä se olikaan se yhtiö, vai mikä se olikaan se toimija siinä, se olisi ollut 10 euroa per metri esimerkiksi, siis pelkkä kaivu siellä jo, plus sitten kaikki laitteet ja kilikkeet sinne päälle. Nyt tätä ilmeisesti on vähän muuttunut, eli onko se nyt lyhentynyt se että nyt tämän uuden niin kuin mallin mukaisesti, niin tämä on jo sitten onko se 100 metriä, vai mihin se tuolla, että se on, tilanne on ehkä sillä tavalla parempi. Se on nimenomaan se on parantunut, mutta se oikeastaan se ei ollut syy, miksi Puraisen ja Taivalkoskella perustettiin niille sitä kyläverkkoja varten, eli niitä asiakasyhteyksiä varten ne erilliset yhtiöt. Ei ollut se syy, että siinä on se 2 kilometriä. Se ei ollut se syy, vaan se oli se syy, että silloinen tukilainsäädäntö niin kuin pakotti heidät siihen, koska he ei olisi pystynyt sitten hakkeen elyltä tarjolla olevaa tukkea siihen. Eli sen takia ne sen teki. Muualla sitä ei ole tehty. Siikalakolla on tehty myöhemmin sitten sillä pieneltä osin, että heillä on se kyläverkkoyhtiö. Ilomatsissa. No Ilomatsissa, joo, okei. Okay. Se ei kuulu meidän. Ei. Mutta edelleen, että kyllä sillä niin kuin tietyllä tavalla sitä 2 kilometriä taklattiin siinä määrin, että tehtiin sitten sen tilaajohtaisverkolle niin oma yhtiö, että se sai sen oman tuen sinne. Koska muuten siinä olisi käynyt niin, että jos se Kairankuitu olisi hakenut kummatkin tuet, jota se olisi voinut tehdä, Niin tämän tuen olemassa olisi vähentänyt tätä niin paljon. Mutta muualla niin kuin, sitä ei ole hirveän laajasti tehty, että muutamissa hankkeissa sitä on tehty. Ja, että muualla se on sitten mennyt niin kuin yhdellä toimijalla läpi asti. Löytyykö vielä? Nyt kun mulla taas kurkkukin toimii, ei enää kutisi. Mulla oli yksi kysymys, mutta se meni ohi päästä, mutta Kuusamossahan on paljon, niin kuin, tää on tosi laaja pitäjä ja paljon kyliä tuolla aika laajasti, niin tää kyläverkko rakenteen malli niin saattaisi olla jonkulla tavalla niin kuin, myös harkinnassa täällä, että en tiedä sitten miten se että tukimahdollisuuksien mukaan niin sitten voitaisiin toteuttaa. Että kyllä se on asiantuntemusta tarvittaisiin siellä varmaan maanantaina siellä palaverissa, että olisi hyvä edes se järjestyisi, että pääsisi paikalle, jos se mahdollistaa näiden järjestäjien toimista. Mutta en nyt muista sitä kysymystä, äsken oli tuossa ennen kahviin odota, mutta varmaan sitten kysytään sitten maanantaina, jos pääsisi paikalle. Mitä mä vielä kysyisin, miten nämä loma-asunnot, mökit, niin onko näillä alueilla, niin kuin, onko se samassa asemassa kuin? Tukilainsäädännön mukaan ei ole, mutta enää toimijat ole sitä välittänyt. Joo. Jos ajatellaan Kairankuitukin, niin onko hänen käytännössä sanoen sitä asti, kun ne on rakentanut, niin joka kesä käynyt syöttelee rakentaa lisää. Joo. Eli siis, totta kai se tehdään, sehän on kaupallista toimintaa, kannattaa tehdä ja näin päin pois. Helpottaa sitten edustaa takaisinmaksua, totta kai. Niin, näyttää nyt siltä, että kysymykset tällä erää on esitetty ja on saatu erittäin hyvää taustatietoa jatkokeskusteluihin asiantuntijalta. Ja kyllähän tässä selvästi on se näkymä, että liikkuvan tiedon määrä kasvaa ja oikea vauhtia. Nyt tuli toi parapelimuotoinen käyrä tuossa näköpiiri, että millä vauhdilla se tulee kasvamaan tulevaisuudessa. Mm.
Kyllä. Eli tämä täytyy tietenkin kaikessa ennakoinnissa ottaa. Mietitään, että jos meidän energiakulutus ennusteet pitäisi kasvamaan samaa tahtia, niin mitä ihan tuolla Helsingissä päätöksenteossa, niin minkälaisia päätöksiä siellä niin runnottaisiin tällä hetkellä pystyttää? Eli vielä tämä sen verran, että niin kuin todettiin näistä kalvoista, niin palvelut hyvin pitkälle siirtyy niin kuin tapahtuvan tällä verkoissa. Eli tätä kautta saadaan mitä erilaisimpia palveluja ja mitä paremmin ne tulee sitten sinne tarvitseville, niin sen parempia. Mutta tällä erää me kiitämme oikein lämpimästi, että pääsitte tulemaan tänne meidän vieraaksemme ja toivotamme kaikkea hyvää tässä laajakaistaoperaatiossa. Kiitos. Kiitos.